näihin iltoihin aina toivoisin jotenkin kovasti semmoista todistuspuheenvuoroa myöskin. Mutta ei suomalaiset ole kauhean innokkaina jonossa täällä. Ja kuitenkin se on niin, että Jumala on tehnyt jokaisen meidän elämässämme isoja asioita. Et kiitos aiheitakin kyllä riittäisi, mutta se on varmaan semmoinen ujous ja arkuus ja mitä se sitten ikinä onkin. Mutta ajattelinpa pienen todistuksen antaa itse tässä. Ja se liittyy pikkusen niin kuin siihen niin kuin viime torstaina. Täällä oli tämmöinen Glory Backman, joka on voimallinen uskon julistaja. Ja hänellä on myöskin semmoinen armolahja niin kuin parantamiseen. Ja tapahtuu, ja ehkä enemmän tai ehkä yksistäänkin, ne on semmoisia ihmeparantumisia tuolta Glorin palvelutyössä. Ja josta kiitos ja kunnia Jumalalle, ja joka todistaa, että Jumala tekee ihmeitä ihan. Eli se tarkoittaa, että ihminen paranee siinä samassa hetkessä, kun rukoillaan. Mutta sitten jäin miettimään, kun täälläkin tuntui, että täällä oli valtava isot määrät niitä juuri, jotka kaipasi parantumista. Että niitä, sitä esirukouspalvelua riitti kauan aikaa hänellä tässä. Ja tuli sitten ajatus mieleen, että hetkinen, että jos olet kokenut ihmeparantumisen, niin tule ihmeensä todistamaan tänne. Mutta jos et ole sitä kokenut, niin ajattelin, että on aika tärkeää puhua myöskin muusta kuin siitä, että Jumala parantaa hetkessä. Ja täältä nousi ihan toisesta korintolaiskirjeestä tämmöisiä jakeita 4. luvusta. Me olemme kaikin tavoin ahdingossa, mutta emme umpikujassa. Neuvottomat, mutta emme toivottomat. Vainotut, mutta emme hyljätyt. Maahan kukistetut, mutta emme tuhotut. Ja sitten 16. Sen tähden me emme lannistu. Vaikka ulkonainen ihmisemme menehtyykin, niin sisäinen kuitenkin päivä päivältä uudistuu. Sillä tämä hetkisen kestävä ja kevyt ahdistuksemme tuottaa meille iänkaikkisen ja määrättömän kirkkauden ylenpalttisesti. Ja sitten meille, jotka emme katso näkyväisiä, vaan näkymättömiä. Sillä näkyväiset ovat ajallisia, eli muuttuvaisia, mutta näkymättömät iänkaikkisia. Ja tässä kohtaa haluan rohkaista siihen, että jos sinä tarvitset fyysistä tai mitä parantumista vaan, niin Jumala parantaa juuri kyllä niin kuin Glory opetti, aivan upealla tavalla. Hän parantaa juuri sanansa kautta. Mutta hän tekee sen myöskin prosessina hitaasti, pidempänä prosessina parantumisen. Se on tavallisempi muoto Jumalan parantaa. Ja silloin me alamme katsella näitä näkyy. Me emme katselekaan tätä, mikä näkyy, sitä sairautta. Me emme juutu siihen valittamaan, emmekä suremaan, emmekä toivottomuuteen. Vaan silloin me alamme katsoa näkymättömiä, jotka ovat iankaikkisia. Ja ymmärtääkseni ne iankaikkiset ovat Jumalan sana ja hänen lupauksensa. Ja tässä kohtaa puhun kokemuksesta, koska 3 eri sairautta on ollut, jotka Jumala on parantanut ihan sanansa kautta. Ei erityisesti kenenkään käden alle, vaan ihan ottanut uskossa sanan vastaan, alkanut kiittää siitä, että sinä olet sen jo tehnyt parantumisen. Ja ne oli kaikki sellaisia sairauksia, joita ei lääkäri pystynyt parantamaan. Ja silloin tahdon sen todistuksen ja sen lohdutuksen antaa, että älä luovuta. Jos sinä kaipaat parantumista, niin tartu vain Jumalan sanaan. Julista sitä, pysy lujasti siinä. Jumala antaa enemmän kuin me anomme ja ymmärrämme. Eli tällaisen halusin tähän sitten kertoa ennen kuin päästetään tuo Liisa. Rukoillaan vielä tässä, Liisa.
Kiitos Isä, että sinä itse olet täällä meidän kanssamme Pyhän Henkesi kautta. Jokaisessa meissä sinä asut ja olet temppeliksesi ottanut. Herra, kiitos siitä, että sinä olet meidän syntiemme anteeksi antaja. Ja saan julistaa sinun palvelijanasi täällä, että kaikki sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Ja sinä saat ottaa vastaan sovituksen ja anteeksi annon Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Vapauteen, ilon, rauhaan asti. Kiitos Jeesus, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Ja kiitos Isä, että kun ei ole mitään esteitä eikä mitään, Herra, siellä enää esteenä, niin anna meidän oikein kuulla se sanoma, mikä Liisalla tänä iltana on. Ja se on niin ajankohtainen. Nyt muistan, että se aihe oli, että kuinka kestää. Kuinka kestää. Se on hyvä aihe. Kiitos Herra, että sinä, me saadaan eväitä tässä tänä iltana siitä, mitä sinä olet antanut Liisan kautta meille välittää. Amen. Niin rakkaat ystävät, ihanaa, että Jeesus Kristus on täällä Pyhän Henkensä kautta ja ihan sua varten. Herra haluaa tänä iltana ihan erikoisesti siunata ja koskettaa sinua ja vahvistaa sitä uskoa, jonka Kristus itse on sinussa alkanut. Koska usko on aina Herran valtava teko sinunkin kohdallasi ollut. Sä oot saanut vaan ottaa vastaan sen valtavan lahjapaketin, minkä Kristus on sinulle antanut. Ja tämä lahjapaketti on niin valtava, että se kestää siihen hetkeen asti, kun me täältä lähdemme. Silloin, kun meidän uskomme muuttuu näkemiseksi. Silloin me pääsemme siihen iloon, mihin me nyt olemme matkalla. Ja sen tähden, rakkaat ystävät, nämä illat on tosi tärkeitä. Sillä aika, mitä me elämme, on paha. Ja sen tähden Jumala haluaa Pyhän Henkensä kautta tänä iltana koskettaa ja rakastaa juuri sinua. Koska sinä olet Herralle niin rakas. Kukaan muu ihminen ei korvaa sinua. Ja sen tähden Kristuksen tahto olisi, että me jokainen saataisiin tulla sille tielle, sille Kristustielle, joka vain ainoastaan vie taivaan kotiin. Koska ei ole mitään muuta pelastusta kuin se pelastus, minkä Jumala meidän tähtemme rakkaudessaan sinua ja minua kohtaan, kun hän lähetti Jeesuksen sinne Israeliin, kulkemaan sen tien, mitä kukaan meistä ei pysty kulkemaan. Ei ennen eikä jälkeen. Koska jokainen meistä on syntinen ihminen, mutta hän haluaa armahtaa, antaa anteeksi kaikki meidän syntivelkamme ja viedä meidät sitä kaitaa tietä, mitä me kuljemme kohti taivaan kotia. Yhdytään vielä rukoukseen. Niin rakas taivaan isä, kiitos sinulle, että me saamme tällä iltana olla täällä Herra sinun kasvojesi edessä ja kiitos Pyhä Henki, että olet täällä kirkastamassa meille Kristuksen valtavaa rakkautta meitä kohtaan. Ettei yksikään tänä iltana koe sitä, että joutuu lähtemään täältä pois tyhjänä. Sinä Herra, joka tahdot täyttää tänä iltana meidät Pyhällä Hengellä, antaa meille voiman ja antaa meille siunauksen, mitä me erikoisesti tänä päivänä tarvitsemme. Kiitos rakas Jeesus sinulle siitä, mitä sinä olet tehnyt meidän hyväksemme. Kiitos tästä Tuusulan seurakunnasta ja kaikista niistä, jotka täällä haluaa, Herra, sinua palvella. Se on maailman tärkein tehtävä. Ei ole sen suurempaa tehtävää kuin se, että saamme julistaa vielä tätä ihanaa evankeliumia, joka vapauttaa ihmisen elämään sellaisena ihmisenä, miksi Jumala on juuri sinut ja minut luonut. Kiitos tästä illasta ja siunaa meitä kaikkia ja kuule meitä, kun me kaikki yhdessä vielä rukoilemme sen rukouksen, minkä Jeesus opetti. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen,
vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Filippiläiskirjassa meille sanotaan 3.16, että kunhan vain mihin asti olemme ehtineet, vaellamme samaa tietä. Ja tiestähän Raamattu puhuu tosi paljon. Mutta haluan tänä iltana nimenomaan puhua siitä, mitä täällä sanottiin, mutta mun aihe oli mikä kestää. Ihan samat, sä sanot vaan hiukan eri sanoilla. Siis se, mikä kestää, mä oon itse ollut 50 vuotta uskossa. Ja mä tarvin joka päivä vieläkin tänä päivänä Jumalan armoa ja rakkautta. Koska vihollinen on niin voimakas tänä päivänä, että se yrittää koko aika estää meidän matkaamme luottamasta Jumalan armoon ja rakkauteen. Se näyttää meidän omat pahat tekomme, omat virheemme. Ja kuitenkin me tiedämme, että hän, joka meidät kutsuu, on uskollinen. Ja sen tähden mä haluan tänä iltana vahvistaa sinua, rakas ystävä, kulkemaan sitä tietä, joka lähtee sieltä Kolkatan keskimmäiseltä ristiltä. Se ahdas portti, johon jokaisen ihmisen elämänsä aikana täytyy tulla. Koska ilman sitä porttia me ei päästä sille kaidalle tielle. Ja se portti on Jumalan poika Jeesus Kristus, joka sanoo sun ja mun tähden, se on täytetty. Ja sen tähden tällä tiellä, oli sun elämässäsi nyt mitä tahansa, niin se kallio kestää, se Kristus kestää. Vaikka sä kokisit samaa, mitä minä olen kokenut nyt sen jälkeen, kun mä täällä viimeksi olin. Me ollaan tuon Erkin kanssa oltu naimissa 60 vuotta ja mä oon ollut uskossa 50 vuotta. Mutta se, mitä me ollaan nyt vähän yli vuoden aikana koettu. Viimeksi, kun mä täällä olin, mä kerron meidän lasten lapsesta, joka kuoli. Hän oli Aspergerin lapsi ja hän ei jaksanut elää. 20-vuotiaana ylioppilaana hän kuoli. Ja nyt hänen vuoden päästä sen jälkeen, nyt maaliskuussa kuoli meidän poika, hänen isänsä, vatsasyöpään. Ja se, mitä mä olen ja me olemme nyt kokeneet, on se, että mun oma voima, mun oma usko, niin jotenkin se murtu siinä vaiheessa, kun mä itkin tätä lastani. Koska oma lapsen menetys on uskon niin kaikkein pahimpia asioita. Mutta se kallio, se Kristus, johon me olemme perustaneet elämämme. Se kallio, mitä korintolaiskirjassa meille sanotaan, että se kestää, vaikka meidän omat teot ei kestä, mutta se Kristuskallio kestää, oli sun elämässä sit millaisia myrskyjä tahansa. Ja se antaa meille kuitenkin voiman aina nousta ja mennä eteenpäin. Mutta se, että kun sä kuljet Jumalan johdatuksessa, niin kuin jokainen Jumalan lapsi aamulla pyytää, että Herra johdata taas tänään mua, niin se on niin ihmeellinen se Jumalan johdatus sun elämässäsi niin kuin muunkin. Niin kuin täällä sanottiin, että kuinka monta kertaa me vasta jälkeenpäin huomataan se, että miksi Jumala on sallinut meidän elämäämme sitä, mitä Jumala sallii. Koska Jumala on myöskin pahan Jumala. Paha yrittää nyt kaikkeensa murtaa meitä, mutta Jeesus on voittaja. Ja kun mä katson nyt takaisin siihen maaliskuun 17. päivään, jolloin meidän poikamme nukkui pois. En kerro siitä, mutta sekin oli ihan ihmeellinen. Se oli niin ihmeellinen hänen kuolemansa, että siinä oli koko aika mukana. Viimeiseksi saatiin siunata ja rukoilla silloin sunnuntaina, kun hän tiistaina kuoli. Niin meillä oli silloin tulossa 5 vai 6 retkikuntaa syömään hämäläistä pitopöytää. Ja mun oli almanakkani ihan täynnä puhematkoja. Ja samalla viikolla tuli korona ja almanakka meni täysin tyhjäksi. Siis Jumala näki sen, että minä en jaksa, eikä me jakseta. Siis Jumala ei koskaan anna meille enempää, mitä me jaksetaan tämän elämämme aikana. Vaan hän joka päivä antaa meille uutta voimaa ja lohdutusta. Koska totisesti ainoa, mikä tämän 50 vuoden aikana mun elämässäni on tapahtunut. Vaikka silloin muistan, kun tulin uskoon meidän seurakunnan raamattupiirissä, niin silloin vihollinen sanoi, että kaikki ilo menee elämästä, kaikki voima menee elämästä. Niin ei mitään muuta voi tänään sanoa kuin suositella Kristusta. Mä uskon, että täällä on monia, jotka totisesti kokee sen, että Herra on niin uskollinen ja kuinka rikasta elämää me saamme elää. Siis Jumalan lapsen elämä, vaikka on välillä niin vaikea, että tuntuu, ettei huomispäivää jaksa, niin Herra antaa jokaiseen päivän sen voiman, mitä me tarvitsemme. Hän johdattaa meitä, kun me kuljemme rukoillen.
Ja mistä tämä kaikki johtuu? Mikä kestää? Siis Jumalan sana on ainoa, mikä kestää. Ja jokainen sana, mitä täällä kerrotaan meille, alusta Mooseksen kirjasta ilmestyskirjaan, niin oletteko huomannut, niin kaikki toteutuu kirjaimellisesti. Esimerkiksi Israelin kansan kohdalla niin ei tarvitse lukea välttämättä sanomalehtiä, jos osaa Raamatun, kun tietää, mitä siellä tapahtuu. Ja Israeliahan ei siunaa oikeastaan muut kuin uskovat ihmiset, uudesti syntyneet ihmiset. Koska maailman ihmiset vihaa, koska vihollinen vihaa juutalaisia. Mutta me siunaamme Israelin kansaa ja toimme rauhaa Jerusalemille, koska me tiedämme, että Jumalan, se on Jumalan omaisuus kansa. Ja kaikki se, kun me sitä siunaamme, me saamme itse takaisin siunauksen. Mun yksi uskonäitini Raamattupiirissä aina siunasivat Israelia, ja tämä mun uskonäiti oli vanha täti, niin hän näki semmoisen näyn, että lähtikö kultaiset nuolet sitä rukouspiiristä ja menivät Israelin maahan. Ja kun ne pääsi sinne, ne ponnahti takaisin ja tulivat siihen Raamattupiiriin. Siis joka Israelia siunaa, se tulee itse siunatuksi. Ja sen tähden yksi tärkeimpiä asioita nimenomaan meille kristityille on se, että me muistamme, mistä me olemme saaneet Raamatun ja mistä me olemme saaneet Jeesuksen vapahtajan. Kun Jumala loi maailman, Mooseksen kirjassa meille siitä kerrotaan, 6. päivässä hän loi, niin kaikki mitä Jumala loi, niin aina Jumala sanoi illalla, ja katso, se oli hyvä. Siis meille on luotu hyvä maailma, ja tämä totisesti on hyvä maailma. Mutta kun vihollinen tuli maailmaan, ja oli silloin jo Edenin paratiisissa, niin silloin tämä vihollinen sai sen vallan, että jokainen meistä Eevan lankeamisen jälkeen joutuu valitsemaan. Siihen saakka Aatem ja Eeva oli molemmat valittu Jumalan lapsiksi elämään siellä Edenin paratiisissa. Mutta sen jälkeen, niin jokainen meistä, kun tuli karkotus sieltä, joudumme valitsemaan. Kumpaan joukkoon kuulun, et molempiin et kuulu et. Ja meidän omatunto joko syyttää tai todistaa, kenen omia me olemme. Mä muistan, kun meille tuli meidän nuoriso-ohjaaja ja sanoi, että Liisa, tuu Raamattupiiriin. Niin minusta mitä mä siellä teet, mä oon ihan uskovainen, että mä pidän jo pyhäkouluja ja mä kuulun jo kirkkoneuvostoon. Mutta mun sydän sanoi, että valehtelet. Että sinähän vaan harrastat hengellisyyttä. Koska ihminen sydämessään kyllä totisesti tietää, kenen oma hän on. Ja niinhän mä lähdin sinne Raamattupiiriin ja vuoden siellä itkin syntejäni, koska Raamatun laki on ihmeellinen, se tekee kaikista syntisiä. Mutta sitten kun me tultiin siihen kohtaan, kun Jeesus meni ristille ja sanoi, se on täytetty, niin se kolahti. Joku täytti sen, mitä minä en pysty täyttämään. Kun me tämä saadaan pyytää sydämemme, niin me siirrymme kuolemasta elämään, saatanan vallasta Jumalan valtakuntaan. Ja meille alkaa ihan uusi elämä ja uusi tie. Ja tätä me aina suosittelemme. Mä tulin 57 muistaakseni uskoon, 58, ja 10 vuotta kesti ennen kuin Erkki tuli uskoon. Niin sen jälkeen, kun Erkki tuli uskoon ja Jumala paransi hänet täysin kuoleman sairaudesta, niin silloin minusta tuli evankelista. Koska se on ihan ykkös tärkeä on aina se, että julistetaan evankeliumia Jeesuksesta, koska se vie meidät täältä maailmasta taivaaseen. Mutta sen jälkeen, kun Erkki parani, ja olen itsekin saanut parantua, viimeksi olkapää oli poikki toi nivelsine, Sakari Orava totesi, niin ihan rukouksella parani. Niin siis tänä päivänä Jumala parantaa, mutta ykkös tärkeä on pelastus. Koska me tiedämme, että me parannemme sillä viimeisellä rajalla ihan täysin. Niin sen tähden aina on kaikkein tärkeintä se, mutta se, että missä Jumala parantaa tänä päivänä, sinne tulee myöskin paljon uskomattomia ihmisiä, kun ne haluaa nähdä nimenomaan ne ihmeet ja merkit. Sen tähden me tänään rukoilemme sitä, että Jumala nyt niin esimerkiksi tämän koronan kautta nyt vaikuttaisi sen, että ihmiset lähtisivät etsimään elävää Jumalaa. Siihen tuskaan ja murheeseen ja kipuun ja pelkoon, mitä korona meissä vaikuttaa. Mutta sen mä voin sanoa teille, rakkaat ystävät, jos me pelkäämme Jumalaa, meidän ei tarvitse peljätä koronaa. Koska
Me tiedämme sen, että meille ei tapahdu mitään ilman Jumalan sallimusta. Kaikki on edeltä määrätty sun rakas ystävä elämässäsi. Mutta Jumala on antanut meille myöskin järjen, ja sitäkin me saadaan käyttää. Roomalaiskirjassa meille sanotaan sen 8. luvussa. Roomalaiskirje muuten on yksi kaikkein ihanimpia, nimenomaan jos ajatellaan armoa, niin täällä on niin monta kohtaa siitä armosta. Me oltiin Erkin kanssa tuolla Lutherin jalanjäljellä Saksassa, ja jotenkin siellä mulle kirkastui aina enemmän ja enemmän Jumalan rakkaus ja armo. Että totisesti vaikka me kuinka paljon tehdään hyviä tekoja, niin me ollaan kerran perillä vain ainoastaan sen tähden, että me olemme armosta saatu pelastua uskon kautta, ei tekojen kautta. Se on Jumalan lahja. Täällä sanotaan meille Roomalaiskirje 8, jakeet 31. Ei, se oli varmaan 7 sitten. Täällä on näin, että Kristuksen puolesta me siis olemme lähettiläitä ja Jumala kehottaa meidän kauttamme. Me pyydämme Kristuksen puolesta, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Hän, joka ei synnistä tiennyt, Jumala teki meidän tähtemme synniksi, jotta me hänessä tulisimme Jumalan vanhuskaiksi. Siis jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Katso se, mikä on vanhaa, on kadonnut ja uusi on tilalle tullut. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut ihmisille heidän rikkomuksiaan, ja hän uskoi meille sovituksen sanan. Se olisi roomalaiskirjeen 5. luvusta, jakeet 17, ja sitten se loppu siitä ennen 6. jaetta. Siis sen tähden, missä on Herran henki, niin siellä on myöskin tämä valtava, että ihmiset tajuaa se, kumpaan joukkoon kuuluu. Ja mä muistan sitten, kun mä lähdin sinne Raamattupiiriin, sen tähden, että mä koin sydämessäni. Me ei voida sanoa, että Jeesus Kristus on Herra muuta kuin pyhässä hengessä. Pyhä henki todistaa meidän sydämemme kanssa, olemmeko me Jumalan lapsia. Ja se on niin ihmeellinen asia, että mulla oli kaksossiskot, Irja ja Ritva. Ritva tuli uskoon Loimaan opistossa, mutta toinen kaksonen ei tullut uskoon. Ja ne halusi pitää kaksoishäät. Ja meillä oli yli 500 henkeä väkeä, meillä oli iso maatila. Ja niin, sitten kun oltiin syöty, niin sitten toinen sanottiin siellä pihalla, että joka haluaa mennä seuroin sinne sisälle, meillä oli sellainen valtava suuri pirtti, tai sitten haluaa lähteä tanssimaan, niin sitten menee tuonne makasiiniin, latoon meillä sanotaan. Ja porukka jakaantui. Toiset meni sisälle ja toiset meni sinne tanssimaan, koska Irja halusi häävalssin. Ja Ritva halusi, niin yhtä aikaa alkoi kuulua, kun mä olin siellä pihalla, niin sieltä sisältä, että sä kuljet seurassa Jeesuksen, sen kertoo katseesi riemuinen. Ritva ei halunnut lähteä sinne, koska hän koki, että hän oli löytänyt elämänsä jotakin niin suurta, että hän ei voi lähteä sinne tanssimaan. En sano, että tanssi oli syntiä, mutta se tuli taas mun siskolleni ja tuli myöskin minulle synniksi. Niin sen tähden, mutta tämä sisko, joka ei vielä silloin ollut uskossa, niin tuli uskoon myöhemmin. Hänelle tuli syöpä ja kun se syöpä leikattiin, niin tämä sisko sanoi, että mä haluan sanoa ihan sulle, rakas ystävä, joka kerrot muille sinun uskostasi. Niin ne on sellaisia siemeniä, nämä Jumalan sanan siemenet, että ne ei kuole. Vaikka sä sanot jonkulle lapselle tai lastenlapselle tai naapurille, että Jumala rakastaa sua, niin ne ei kuole ne Jumalan sanan siemenet. Tämä on niin ihmeellinen kirja, tämä Raamattu, että kun tästä jotakin lukee, niin se syöpyy ihmisen sydämeen. Niin tämä sisko sanoi, kun se syöpä oli leikattu, että minun on paljon kylvetty elävää Jumalan sanaa. Ja ne on ollut hänen sydämessään kuin kellarissa, mutta ne siemenet ei olekaan kuollut. Ja sitten ne tuli kaikki suusta ulos, ja hänestä tuli valtava Herran todistaja sitten loppuelämän ajaksi. Siis sen tähden aina kannattaa kylvää, ja esirukous on yksi varmaan kaikkein suurimpia. Koska me tiedämme, että tämän kalleimman asian kanssa, niin isäntä vaihtuu meidän sydämissämme. Meille tulee uusi isäntä, joka antaa meille uudet tehtävät. Mutta hän ei vaadi meiltä mitään tehtäviä, koska Jumala antaa meille siihen voiman.
Sen tähden tämä siskoko sanoi, että todistetaan Jeesuksesta. Niin se on, jos sydämessä on usko, niin sitten sanotaan suun tunnustus. Viitikö sä hakee mulle vettä? Kiitos. Niin suun tunnustus on semmoinen, että silloin tavallaan sieltä se Jumalan henki tulee niin kuin näkyville, ilmavallan hallitsijat, niin ne pelkää, jos sä todistat Jeesuksesta. Mutta jos sä oot ihan mykkälapsi, niin sä saat olla ihan rauhassa. Mykkää lasta ei paholainen kauhean paljon kiusaa. Mutta siltikin sä olet pelastettu. Pelastus ei ole siitä kiinni. Koska me olemme saaneet, Raamattu sanoo meille, että sillä kaikki ovat syntiä tehneet, olemme Jumalan kirkkautta vailla, mutta saamme lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan, sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksesta. Sillä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Jeesuksessa Kristuksessa. Sen tähden pari-kolme viikkoa sitten muistet, oli kirkossa se teksti rikkaasta miehestä, joka tuli Jeesuksen tykö ja kysyi, että mitä mun täytyisi tehdä, että mä pelastusin. Niin Jeesus sanoi, että kuinka luet niin kun, käskyt ja lain. Niin se nuori mies sanoi, että hän on totellut, kaikki käskyt hän on halunnut totella ja lakia totella. Niin sitten Jeesus sanoi tälle miehelle, se rakasti sitä rikasta miestä. Niin se, että yksi sinulta puuttuu ja sen mukana kaikki. Kristuksen sisäinen tunteminen. Ja mä olin aina ollut Jeesukselle vihanen siitä, että kuinka sä voit sanoa sille miehelle, joka oli niin hyvin täyttänyt sun lakis, että yksi sinulta puuttuu, sen mukana kaikki. Sen tähden, että se mies turvasi siihen, että kun hän oli täyttänyt lain omilla teovalinnoillaan. Mutta Jeesus veti sen riman niin korkealle, että se sanoi, että mene ja myy kaikki ja seuraa minua. Ja tämä rikas mies lähti murheellisena pois, vaikka siinä Raamatun paikassa sanotaan, että Jeesus rakasti tätä miestä. Mä olin aina ajatellut, että kuinka se voi olla mahdollista, ja sitten mulle kirkastui se, että sillä oli esteenä se rikkaus. Sitten yritti tehdä vain omia tekoja. Mutta Jeesus käski mennä ja myydä kaikki ja seurata Jeesusta. Sen tähden meillä on kaikilla myöskin tämä oma maallinen tehtävä ja oma leiviskämme, niin kaikkein tärkeintä on se, että sun sydämessäsi kuitenkin Jeesus olisi se ykkönen. Ja kaikki muut, jopa aviopuolisoniin, niin joutuu olemaan kakkonen. Mun vanhin siskoni lahja tuli kansanlähetyksen kautta oikein elävään uskoon. Se mies tuli niin mustasukkaseksi Jeesukselle, kun miehelle oli Jeesus, niin mies koki, että Jeesus oli hänen vaimolleen paljon rakkaampi kuin hän. Vuosi kului ja mies, vaimo kävi kirkossa, kävi seuroissa. Kerran mies sanoi, että jos hänkin sitten tulisi sinne kirkkoon, että ei sunko siellä kukaan vaan sinne mitään kysy. Koska eihän yleensä me ei tykätä siitä, jos meiltä ruvetaan kysymään, että onko sä uskossa vai. Niin mun sisko sanoi, että ei siellä kukaan mitään kysy, että ihan siellä saat olla ihan rauhassa siellä kirkossa. No siellä sattui olemaan nyt kansanlähetyksen saarnaaja ja kun kirkonmenot loppui, niin se juoksi tämän mun siskomiehen perään ja löi sitä olkapäällä ja kysyi, että onko veli uskossa vai? Niin, veli sanoi, että en ole. No sanoi, haluatko? No haluanko, vaimolla on se Jeesus niin rakas. Ja niin hän sinne meni alttarille ja siellä teki vaihtokaupan. Siis Jeesus tuli ykköseksi myöskin hänelle. Meillä oli sitten kai, oliko siitä 2 viikkoa, niin mun veljeni lapsen ristiäiset, niin sitten kun oltiin vauva kastettu, niin tämä mun veljen siskon mies nousee ylös. Täällä on 2 lasta, mä oon 2-viikkonen. Se oli oppinut 2 viikossa jo puhumaan. Siis todistaan Kristuksesta. Mutta se on kumma asia muuten. Mä uskon, että ei kaikki sanota tähän aamenen. Se ei pysy salassa. Se tulee jostain meitistä ulos. Sydämin suin ja kätten töin, sanotaan Raamatussa. Mutta se, että kaikki se, mitä meille tapahtuu, niin se on loppujen lopuksi meille ihan hirveän hyvää. Vaikka tosiaan joskus tuntuu niin, että miksi Jumala sallii mulle? Mä oon Jumalan lapsi. Miksi mulle annetaan tällaista, mitä meille on nyt annettu vuoden aikana?
Mä sanoin Jumalalle silloin, kun meidän poika kuoli, lastenlapsi oli silloin sitten jo kuollut, että nyt Jumala teit virheen. Tämä ei voi olla totta. Mutta tänä päivänä, kun mä oon nähnyt, mitä Jumala on vaikuttanut meidän perheessä ja hänen perheessään, tämän lapsen perheessä, niin Jumala vaikuttaa aina sen, että syntyy usko. Meidän Minia lohdutti mua monta kertaa, kun mä itkin, että älä Liisa itke, me nähdään Pekka. Me nähdään rajan toisella puolella. Tämähän on meille se toivo, kun joku meidän rakkaimmista me kuolee. Tärkeintä on vain se, että sen synnit on anteeksi annettu Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja sen tähden sinua, rakas sisko ja veli, tarvitaan. Me olemme niitä, jotka kerromme niille omille rakkaillemme. Ja me kerromme siitä toivosta, mikä meille on annettu. Ja juuri tämä, mitä kun Jumala loi maailman, kun tämä oli kaikki niin hyvää. Jos me nyt katsomme, että mitä esimerkiksi Suomessa on tapahtunut. Silloin kun me oltiin lapsia, niin silloin usko oli kuin jokapäiväinen leipä. Kukaan ei pilkannut eikä rienannut näitä asioita. Mutta nyt me edetään ihan erilaista aikaa. Sen tähden me emme mene enää siihen riettauden lätäkköön, vaan me valitsemme aina joka päivä sen, mitä Pyhä Henki meille ohjaa ja opastaa. Ja sen tähden me tarvitaan Jumalan sanaa, koska tämä Kristuksen sana on se, joka vaikuttaa meidän omassa tunnossamme, että me tiedämme, tässä on tie, sitä käykää. Harvoin Jumala puhuu meille suoraan, mutta Jumala puhuu meille sanansa kautta. Hän neuvoo meille, ja sen tähden Raamatun lukeminen on hirveän tärkeää tänä päivänä. Raamattuhan sanoo, että lopun aikana tulee aika, jolloin ihmiset eksyy sen tähden, kun ei tunneta kirjoituksia. Sanankuulossa käyminen on hirveän tärkeää, koska me tiedämme, että sieltä me saamme aina ammentaa sitä puhdasta, kirkasta vettä. Koska Jumalan vesi on aina kirkasta ja puhdasta, ja se pulppuaa iankaikkiseen elämään meidän sydämissämme. Ja sen näkevät myöskin meidän rakkaamme. Ne tietää ihan tasan tarkkaan teidänkin lapset, ketä te palvelette. Sitä ei totisesti voi salata. Meidänkin poika oli sanonut parhaalle kaverilleen sitä, että kyllä keskustapuolue menetti paljon, kun äiti tuli uskoon. Kun meidän puralaiset on kovia keskustalaisia ollut. Koska se tiesi, että se mikä on meidän sydämissä, koska sydämen kyllyydestä suu puhuu. Ja se on ihan totta. Ja mä muistan kerran, me lähdettiin mökiltä ja mulla oli kaksi meidän lastenlasta takapenkillä autossa. Mä kuuntelin niitä lapsia, kun ne keskusteli siellä. Toinen sanoi ensin, että kun meillä tuli jonkikilpailut, niin se pienempi lapsi sanoi, että huomasitko sä, kun mummu meinasi saada kolmannen kalan, niin mä äkkiä rukoin, että Herra, anna sen tipahtaa. Ja niinhän se tipahti. Ja sitten tuli tasapeli. Seuraavaksi niin se isompi poika sanoi, että mahtaakohan meidän mummu päästä taivaaseen. Niin sitten se isompi poika sanoi, että kyllä hänen mummunsa pääsee ihan varmana taivaaseen. Että silloin yöpöydän laatikossa virskirja. Niin tämä pienempi poika, Arturi, oli varmaan joku 4 vanha, niin sanoi, että mutta mummuni pääsee sitten ihan varmasti silloin yöpöydällä virskirja. Että lapsikin tajuaa, että ristissä on jokin voima. Ja se on ihan totta. Tämä meidän lastenlapsi on nyt 16 täytti, oli viime kesän rippikoulussa. Ja pappi piti hänelle sitten puheen, kun meillä oli hänen rippijuhlansa, niin pappi sanoi, että jos kaikki olisi rippikoulussa niin kuin tämä Arturi, niin ei tarvitsisi rippikoulussa muuta kuin paistaa makkaraa ja saunoa, kun se tiesi Raamatusta kaikki. Lapsen sydän muuten on ihmeellinen, kun sä kylvät sinne Jumalan sanaa. Niin se on niin kuin oikein elävässä uskossa oleva aikuinen. Se on niin lähellä vielä Herraa, että tämä hyvä on sen sydämessä vielä niin voimakkaana, että se ottaa vastaan kaikki, mitä sille puhutaan Jeesuksesta, lasten ystävistä. Mutta kun ne vanhenee, niin vihollinen alkaa kylvää sitä roskaa sinne sydämeen. Sen tähden, jos sun lapses on lapsen uskossa, ja sinä olet varmaan, moni on ollut. Tulee päivä, jolloin siinä mielessä meidän on tehtävä myöskin ratkaisu, että se lasten ystävä Jeesus tulee meille syntisen vapahtajaksi. Koska silloin me tiedämme sen, että me totisesti tarvitsemme vapahtaja syntien anteeksi antajaa. Sen tähden me saamme mennä joka päivä tämän armahtajan tykö. Ja on sun elämässä sitten mitä tahansa, koska mä tiedän,
että jokaisella teillä on omat ilonne ja omat suunne. Ja silloin totisesti, niin kuin alussa sanoin, niin vihollinen koittaa kaikkensa masentaa sinua. Niin kuin se masensi muakin. Kuinka Jumala muka voi sallia niin vaikeita hänen lapsillensa? Mutta Jumala tietää, koska hän on Jumala. Ja tiedättekö, varmaan 100 ihmistä joka päivä rukoili meidän pojan puolesta. Niin paljon tuli profetioitakin vielä, että hän varmaan parani. Ja kuitenkin hän kuoli. Mutta hän parani sen rajan toisella puolella, mihin me ei nähdä. Hän on korjussa. Hän odottaa siellä sitä päivää, jolloin hän saa nähdä taas rakkaansa. Ja tänä päivänä ihan erikoisesti monilla uskovilla on vaikeaa. Et ihmettele yhtään, jos saatana hyökkää sinuun. Kuitenkin me tiedämme sen, että kun me siunaamme, niitä rakkaita ja rukoilemme niiden puolesta, niin Jumala tekee työtänsä. Jos ei ne kuuntele sinua, niin ne, Jumala lähettää niiden tykö jonkun sellaisen, jota ne kuuntelee. Koska Jumalan tahto on, että me pelastutaan perhekunnittain. Ja se, että kun me olemme kerran Jumalan lapsia, niin eiköhän meitä auta sillä matkalla, mitä me kuljemme. Koska se meidän usko on monta kertaa todella kovilla sen tähden, kun me näemme, mitä murhetta meille on annettu. Niin kuin Jobkin. Mutta Jobin usko kesti, vaimon ei kestänyt. Ja sen tähden me tiedämme, että Jumala ei anna meille koskaan enempää, mitä me jaksamme. Ja sen tähden me saamme tänäänkin nostaa päämme ja luottaa siihen, että hän vie meidät tätä kaitaa tietä pitkin taivaan kotiin. Koska siellä päässä on iankaikkinen elämä taivaan kotiin. Ja sen toisen tien päässä on iankaikkinen kadotus. Mä muistan kerran, kun mä olin sairaalassa ja siinä oli semmoinen 50-vuotias mies. Ja mä sanon sille, että voiks mä laulaa sulle virren tai kaksi virttä. Niin se mies sanoi mulle ihan spontaanisti, että älä nyt hyvänen aika, että mä vie meinaa kuolla. Kun monta kertaa siis risti kuvitellaan, että se on vaan se, kun ihminen kuolee. Mutta ristihän on annettu meille elämän voimaksi. Se on ainoa, joka pelastaa meidät. Ja sen tähden monta kertaa tällä tiellä, mitä me kuljemme, niin me tehdään vääriä valintoja. Jokainen meistä tekee. Jumala tahtoo antaa meille voiman, ettei me tehtäisi. Koska ne väärät valinnat vaikuttaa sen, että meidän on paljon pahempi olla itsellä. Me saamme pyytää anteeksi, mutta se on aina vaikea. Ainakin mulle, mun mies on tosi helposti pyytää anteeksi, mutta mulla on vaikeaa pyytää anteeksi. Niin mun on itse kauhean paha olo. Me oltiin meidän lastenlapsen kanssa pyhäkoulun retkellä ja minusta se oli ihan hyvä esimerkki siitä. Kun me oltiin Hämeenlinnassa ja siellä oli, se oli varmaan joku, olisiko se ollut 4 vanha ja sillä oli ihanat uudet vaaleansiniset kenkät. Ja me oltiin Hämeenlinnassa retkellä, joka oli lapselle ihan hirveä paikka. Jatkuvasti vaaroja, sementtiraput ja mä koko aika olin sen lapsessa kiinni, ettei se satuta itseensä putoa niistä rapuilta. Seuraavana mä olin illalla sitten ihan rätti väsynyt ja Raamattu sanoi, että meidän varjelijamme ei torku, niin mä sanoin Jumala, että kyllä nyt mummu torkkuu. Että niin raskas päivä oli. Aamulla se lapsi tuli meille. Ja silloin ne samat vaaleansiniset ihanat kenkät. Ja ne oli niin ne kärjet kulunut, että melkein varpaat näkyy. Niin mä aloin sitä lasta sitten komentaa, että kato nyt sun kenkiäs, millaiset ne on. Kun sä olit niin mahdoton eilen siellä pyhäkoulun retkellä. Niin se lapsi katsoi mun niillä kauniilla sinisillä silmillä, että niin mummu, mutta kyllä mä sulle anteeksi annan. Siis se antoi mulle anteeksi sen, kun mä koko päivän juoksin sen perässä. Monta kertaa me Jumalan lapsena koetaan ihan samaa. Kun meillä on vaikeita, niin me kuvittelemme, että Jumala meitä rankaisee. Vaikka Raamattu sanoo, että Jumala ei meitä rankaise, vaan meidän väärät valintamme vaikuttaa meihin. Me olemme Jumalan koululaisia. Ja tämä on ihmeellinen koulu. Mä uskon, että moni teistä on kokenut sen. Että tässä me mennään aina pienemmäksi. Jumala kasvaa, koska me tajutaan se, että joka päivä aina enemmän ja enemmän, että vain armosta me ollaan pelastettuja. Raamattuhan sanoo meille, että meidän tulee vähetä ja Kristuksen kasvaa. Ja tämä Kristus haluaa kasvaa tänä iltana meitä luottamaan
siihen, mitä hän on tehnyt meidän edestämme. Raamattuhan sanoo meille, että hän antaa meille välillä hädän leipää ja ahdistuksen vettä, mutta sitten hän ei enää kasvojansa käännä. Ja kun meillä on maailman paras opettaja, me saamme joka päivä pyytää Pyhän Hengen täyteyttä ja voimaa. Sen Pyhän Hengen, joka on täällä, joka on sinun kodissasi, sinun kanssasi. Opetuslapset oli ihan samassa koulussa kuin mekin, mutta ne sai olla 3 vuotta Jeesuksen kanssa. Mutta se, että kun meillä kaikilla on oma tehtävä, niin kuin täälläkin on, jokaisella meillä oma tehtävä, niin ihan sama oli apostoleilla. Mutta Jumala kysyy vaan sitä, koska usko on luja luottamus siihen, mitä me toivotaan. Mutta meidän on ojentauduttava sen mukaan. Apostolien teot 8.26 kertoo meille Filippuksesta. Kuinka Filippus totteli sitä Pyhää Henkeä, joka käski hänen mennä sinne. Filippukselle enkeli sanoi, että nousi ja mene etelään tielle Jerusalemista Gaasaan, Etiopian kuninkaattaren hoviherran. Jo, hoviherra on siellä matkalla Jerusalemista kotiin. Ja Filippus totteli. Ajatteli, että käskettiin lähteä johonkin kauaksi sinne tekemään. Ihan uskossa Filippus lähti. Ja se toteutui kaikki, mitä Jumala käski hänen tehdä. Ihan samalla on tänä päivänä. Jos sä tottelet sitä Pyhää Henkeä, joka sanan kautta tai suoraan sulle puhuu, niin varmasti se toteutuu, mitä sä Jumalalta pyydät, kun sä tottelet Jumalaa. Pelkkä se todistaminen, mitä täällä on sanottu. Ja muistatte ihan tarkkaan, mitä siellä tapahtui. Siellä luettiin Jesajan kirjaa ja tämä mies luki Jeesuksen kärsimisestä, mutta ei ymmärtänyt yhtään, mitä siinä luki. Ja niin Filippus alkoi selvittää hänelle, kenestä se kertoo. Samalla lailla tänä päivänä meidän on vain kerrottava, koska ihmiset totisesti ei oikein hyvin enää tänä päivänä tiedä Raamatun totuuksia. Silloin kun me oltiin koulussa, silloinhan luettiin vielä Raamattua, mutta nyt ei enää paljon lueta eikä selitetä. Niin Filippus totteli Jumalaa ja sitten hän selitti, mitä tämä Jeesus on. Ja Filippus, Etiopian hoviherra, uskoi ja niin hän meni kasteelle sitten. Ja sitten kun hänet oli kastettu, niin Filippus oli taas sitten jossain muualla. Niin tätä samaa taivaan isä odottaa meiltä. Mutta se on nimenomaan se, että meidän täytyy uskoa siihen, mitä Pyhä Henki meille puhuu. Koska se totisesti tänäkin päivänä puhuu meille. Kun sä aamulla luet sanaa ja rukoilet, niin Herra totisesti johdattaa sinua. Sä elät tosi rikasta elämää ja sit aina saa itselle paljon enemmän, kun tottelet Herraa. Se on niin ihmeellinen asia, tämä uskon asia, kun se vaikuttaa meissä sen, että hän antaa meille voiman tehdä ne teot. Sun ei tarvitse tehdä niitä omassa voimassasi, sillä hän antaa meille. Ja Jumala tänäkin päivänä, ihan samalla lailla kuin ensimmäisiä apostolia, käyttää lapsiaan. Vaikka maailma sanoo meille, että Raamattu ei ole totta, ei mikään ole totta, mitä täällä sanotaan, niin jokainen Jumalan lapsi tietää sydämessä, että tämä kaikki on totta. Ja se, että me ollaan matkalla iankaikkiseen. Koska meillä kaikilla on syntymälahjat, myöskin armolahjat. Ja nämä armolahjat on nimenomaan sitä, että sä panet kätes sairaiden päälle ja luotat Jumalaan, koska sinä et ketään paranna. Jumala parantaa. Ja sä kerrot niille ihmisille Jeesuksesta ja jotkut ottaa vastaan, jotkut ei. Mutta vastuu on silloin sillä kuulijalla, eikä sinulla, jos sä oot kertonut. Ja nyt tarvitaan ihan erikoisesti tänä päivänä niitä, jotka kertoo näistä asioista ja luottaa siihen, että Jumala antaa mulle joka päivä sen viisauden ja voiman ja täyttää minut Pyhällä Hengellä, että ne ihmeet ja merkit seuraisi myöskin meitä, suomalaisia, niin luterilaisia kuin vapakirkkolaisia. Koska valheen isä yrittää koko ajan vaan tehdä tyhjäksi Jumalan sanan. Mutta se ei voi meissä tehdä sitä tyhjäksi, koska me tiedämme, kenen puolella me olemme ja kuka antaa meille aseet siihen työhön. Ei sun tarvitse taistella omilla aseilla, koska Herra Jeesus Kristus antaa meille voiman tehdä niitä tekoja. Sen tähden älä katso itseesi.
Koska niin helposti me katsomme itsemme, että mä oon niin heikko ja huonouskovainen. Ei Jumala voi mua käyttää. Näinhän se meille valehtelee. Mutta kun sä katot Jeesukseen, niin sä saat sieltä sen voiman, missä Herra sinua haluaa olla käyttämässä. Yhtenä aamuhartaudessa oli kauhean hyvä vertaus. Haluan kertoa tästä teille lopuksi. Kerrottiin kahdesta saarnaajan vaimosta. Tämä oli tapahtunut varmaan jo 50 vuotta sitten. Ne paikkasi miehensä housuja, ne saarnaajan vaimot. Ja toinen niistä saarnaajan vaimoista sanoi, että hänen miehensä on niin väsynyt kerrota kaikkiaan tuohon sananjulistukseen, että se ei enää jaksa. Että se on kaikki voimat mennyt ja se on ajatellut nyt sit lyödä hanskat tiskiin ja lopettaa tuon sananjulistuksen. Toinen, oliko sitten papi vai saarnaajan vaimo, sanoi, ai ja mun mieheni ihan puhkuu into kertoo Jeesuksesta ihmiselle ja evankeliumia. Että on joku, joka voi tänä päivänä viedä ihmiset taivaan kotiin iankaikkiseen elämään. Niin, sitten siinä lopuksi sanoi se puhuja, että ja toinen paikkas miehensä takapuolta ja toinen paikkas polvia. Niin siitä tiedätte, kumpi oli puhkus intoa täynnä ja kumpi oli ihan loppu. Siis Herra antaa meille voiman, ei se välttämättä tarvi meidän polvilla olla, mutta sekin on ihan hyvä. Sen tähden kaikkein enemmän mä siunaan sinua, joka olet saanut rukoilemisen armolahjan. Se on ihan valtava lahja, koska sä vaikutat sillä koko Suomen kohtaloon. Ja sitähän me nyt rukoillaan, että Jumala totisesti vielä antaisi meille niin herätyksen tänne Suomeen. Täällä sanotaan meille Jumala, joka sanoo Korintolaiskirjan toisessa luvussa, kolmannessa luvussa viimeinen ja kuudes ja neljännessä luvussa kuudes ja Jumala, joka sanoo, loistakoon valo pimeydestä, valaisisi sydämiimme niin, että Jumalan kirkkauden tunteminen, sen kirkkauden, joka loistaa Kristuksen kasvoista, levittäisi valoaan. Siis kukaan meistä ei ole omassa varassaan ja omassa valossa. Tämä valo on meille annettu lahjaksi ja lainaksi. Ja kerran, kun me pääsemme perille iankaikkiseen elämään, vasta silloin kaikki Jumalan lapset pääsevät siihen vapauteen ja iloon, mihin Kristus tahtoo olla meidät kaikki vierestä. Koska me ei haluta ottaa pois kättämme voittajan kädestä. Ja kaikki on edeltä valmistettu. Kaikki on edeltä sinunkin elämäsi Jumala valmistanut sun ties. Oli se sitten sun mielestäsi oikein tai väärin aina välillä, niin kuin meidänkin elämässä nyt on ollut. Niin kuitenkin Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, ja Jumalan lohdutus, se on jotakin niin suurta, että maailma ei koskaan voi sitä meille antaa. Ja elämän kohtaloilla Jumala vie meidät kerran perille taivaan kotiin. Sen tähden, rakkaat ystävät, on joku, joka kestää. On totisesti joku, joka kestää. Ja siihen on tähän Raamattuun se kaikki kirjoitettu. Kallio Jeesus Kristus kestää meidän elämämme myrskyt, koska Jumala tietää, mitä hän meille sallii. Sen tähden tänäkin iltana, rakas ystävä, niin täällä rukoillaan sun puolestasi. Mutta mä luulen, että Jumala ihan suoraan Pyhän Henkensä kautta tahtoo vahvistaa sua. Että Kristus on sinulle sua varten antanut rakkaan poikansa Jeesuksen Kristuksen sinne ristille. Että sä hänen kauttaan saat kaikki syntinsä anteeksi. Saat rikkaan ja ihanan elämän ja se, että Jumala myöskin vastaa sinun rukouksiisi. Pidä rukouspäiväkirjaa. Mä aloin pitää sitä muutama vuosi aikaa, kun minusta tuntui, että Jumala ei vastaa mun rukouksiini. Ja nyt kun me luetaan niitä, mitä silloin mä olen pyytänyt, niin kuinka moneen kohtaan Jumala on vastannut. Mutta Jumala vastaa joskus niin, että me ei sitä heti ymmärretä. Vasta jälkeenpäin me tajutaan kaikki se, minkä tähden Jumala on sallinut meille. Sen kohtalon, mitä pitkin me kuljetaan, koska me elämme vielä maailmassa. Mutta me olemme matkalla taivaan kotiin. Sen tähden, rakas ystävä, ole siunattu. Kerron lopuksi mun siskostani, joka oli 5-vuotias. Hän oli mennyt illalla ulos, oli synkkä, pimeä syksyinen ilta. Ja hän oli tullut sisälle sieltä ulkoa ja sanonut mummulle ja papalle, että taivas aukeni. Hän näki taivaaseen. Ja sanoi, että siellä on tosi ihanaa siellä taivaassa. Ja hänen serkkunsa oli siellä. Meidän serkku oli uskossa, kun oli 20-vuotiaana
ja niin sitten lapsi oli sanonut, että ja siellä taivaassa on niin ihanaa, että sinne minäkin menen. Ja se kertoi mummulle ja papalle tämän asian. No mummu ja pappa ei uskaltanut mitään kertoa mun äidille ja isälle, mitä tämä lapsi oli nähnyt. Kului pari viikkoa ja Helmi juoksi, tämän tytön nimi oli Helmi, juoksi ulos ja meillä oli semmoiset isot maalaistalon ovet. Niin sai rauta, missä se avattiin, rautainen semmoinen kahva. Ja tuuli löi sen oven kiinni ja se kahva osui Helmiä tähän päähän. Ja Helmi kuoli yöllä äidin syliin aivoverenvuotoon. Silloin mummu ja pappa kertoi, mitä tämä lapsi oli nähnyt. Taivas aukeni ja siellä on ihanaa ja sinne minäkin menen. Me mennään, rakkaat ystävät, sinne Jeesuksen armosta ja rakkaudesta. Sinä siellä ja minä täällä. Vain sen tähden, että hinta on maksettu. Ja me saamme luottaa tänäänkin, että kaikki synnit on anteeksi annettu Jeesuksen nimessä ja veressä. Sen tähden siskoni ja veljeni, olkaa siunattuja. Ja lopuksi haluan sanoa, että antakaa palaa, kylväkää siemeniä. Vaikka menisi kalliolle tai mihin menee, niin kylvetään. Se vastaa, kelle me ollaan kylvetty kerran isän edessä. Onko hyvä maata vai onko kuollut siemenet. Meidän tehtävämme on kylvää. Jeesuksen nimessä, aamen.